Niin Jarkko, nyt on perustettu nimeäsi kantava tennisakatemia. Kerro hiukan taustoja, mistä tämä idea ja mikä koko akatemian idea on. No ainakin mulla on aina ollut sellainen ajatus, että mä oon saanut tenniksestä niin hirveästi ja kokenut niin hienoja asioita, että mä haluaisin myös antaa tennikselle jotain takaisin. Ja tietysti tennis sinänsä on lähellä sydäntä ja varsinkin suomalainen tennis, ja halusin olla mukana kehittämässä sitä. Ja tietysti tämä on nyt mahtavaa, että me saadaan tällainen huippuun laadukas junioriakatemia käyntiin, niin se on hyvin konkreettinen tapa niin viedä tätä suomalaista tennistä eteenpäin. Ja miksi te lähti nyt, niin tässä oikeastaan vähän sattumien summaa, että oikeat tahot ja ihmiset ja asenteet kohtas ja alettiin työstää tätä ja viime vuoden puolella alettiin työstää ja nyt ollaan tässä pisteessä, että tämä lähtee käyntiin ja tosiaan tärkeintä on se laatu, että ne jotka tänne, nuoret, jotka tänne tulee, saa sitä parasta laatua ja tässä ei ole tarkoitus tehdä mitään bisnestä eikä kasvaa miksikään isoksi niin kuin kokonaisuuteen isoksi akatemiaksi, vaan että mieluummin tehdään pienemmin ja laadukkaasti ja yritetty, että kaikki pienetkin palaset niin on kohdallaan, että on yhteistyö koulun kanssa, että nuoret pystyy elämään mahdollisimman normaalia elämää, suorittaa koulua kunnialla samalla. Ja yksi ajatus tässä oli, että minkä takia tätä lähdettiin työstämään, niin tällaisella on kysyntää. Suomessa löytyy sellaisia junioreita, on jo tullut viesti junioreita ja heidän taustajoukkojen taholta, että olisipa Suomessa tämmöinen akatemia, että ei tarvitsisi nuorena lähteä niin ulkomaille. Ketä on valmentajina taustalla? Tässä on päävalmentaja Federico Rizzi, joka on vetänyt 8-9 vuotta niin yhtä laadukkaimmista akatemiasta Floridassa, sellainen kuin Evert Akatemia. No. Hän halusi takaisin Eurooppaan ja nyt päätyi Suomeen uusien haasteiden perässä. Ja tässä on Veli Paloheimo, tulee olemaan valmennustiimissä mukana ja Saku Siivonen ja Olli Leppänen lajivalmentajina. Ja sitten Ahosen Jarmo ja hänen tiiminsä niin vastaa tuosta fysiikkapuolesta. Ja minäkin itse niin tähänkin asti vähän ollut tämmöisenä mentorina ja yhteistyötä tehnyt valmentajien kanssa ja antanut vinkkejä pelaajille ja jutellut valmentajien kanssa. Ja on jopa ollut hienoa, että on juniorit tullut muuta kyselemäänkin ihan vinkkejä. Niin, mainitsit fysiikkapuolella ja ollaan Northvossin kanssa tässä myös lähdössä mukaan ja ollaan ennenkin tehty ja puhuttu tenniksen fyysisyydestä ja vaativista olosuhteista ja palautumisesta ja ravinnosta ja niin edespäin. Miten sä näet, tai mitä odotuksia sulla on niin kuin nimenomaan vielä nuorille tämän puolen viesti, että kaikki ymmärtää, että tenniksessä taidot ja mentaalipuoli on hyvinkin tärkeä, mutta kuin tärkeää on viedä justiin niin kuin tätä ravintoa ja nesteytyspuolta tuonne nuorille? No kyllä mä haluan, että tämä kiinnitetään, että kun mä puhun, että laadusta ei tingitä, niin kiinnitetään huomioon myös kaikkiin osa-alueisiin. Ja jos siihen kuuluu tämä ravinto ja tämä puoli, mitä yhteistyö Northvossin kanssa niin tulee tukemaan, että se on totta kai tärkeää, että tullaan treenaamaan paljon ja kulutetaan paljon, niin niistä pitää myös palautua ja sitten taas auttaa keskittyä seuraavaan treeniin ja suoriutua niistä mahdollisimman hyvin tai kilpailusuorituksista, niin yritetään korostaa just, että ne vaikka tässä niin kun nautitaan pelistä ja pidetään hauskaa, mutta yritetään tehdä mahdollisimman ammattimaisesti, vaikka olenkin nuori, niin yritetään syödä hyvin ja tämä se nesteytyspuoli, että hoidetaan, on hyvät, luotettavat urheilujuomat ja palautusjuomat, mitä on mahdollisuus, että nuoret käyttää, niin just tämän paketin rakentamisessa ollut se tavoite, että pidetään tämä laatu korkeana ja nyt tässä tietysti kun nyt tehdään Northvossin kanssa yhteistyötä, niin se laatu on taattu sitten sillä puolella. Näin, ja sitten kokonaiskuormitusta lisää niin kuin tämä koulunkäynti. Ilman muuta. Että nämäkin asiat on huomioitava. No, mennään sitten vähän, kesä on tulossa, tenniskausi alkamassa noin niin kuin harrastelijoilla ja kuntoilijoillakin, kentät aukeaa ulkona. Miten sä näet sillä puolella sitten tällaiset, että harrastajia on Suomessa paljon, ikäjakauma on vauvasta vaariin, niin sielläkin puolella varmaan pitäisi alkaa huomioimaan näitä kuumilla keleillä pelata ja näin, että näetkö, että kuntoilijatkin sais
apua tai kannattaisi hakea apua tälle puolelle? Kyllä ilman muuta, että tietysti niin kuin sanoin, tennis on hieno laji siinä mielessä, että se on ympärivuotinen sisä- ja ulkolaji ja voi kehdosta hautaan asti voi ja sukupuolesta riippumatta, niin se koskee kaikkia ja olen paljon nähnytkin harrastelijoita, jotka tulee vähän kiireellä, tulee pelaa vakiovuoron ja tietysti sitten unohtuu lämmittelyt ja muut ja sitten tullaan töistä tai ollaan ennen töitä, niin joku verensokeri tipahtaa 20 minuutin jälkeen ja sitten on vaikea nauttia siitä loppuvuorosta, niin kyllähän tämä on niin harrastelijoille kuin ammattilaisille tai sitten jollekin junioreille niin ihan yhtä tärkeä, että tietysti tavoitteet on ehkä erilaiset, mutta tietysti se, että kaikki varmasti haluaa, niin pelata mahdollisimman hyvää peliä ja vaikka ne tavoitteet ei olisikaan niin korkeana pysty nauttimaan siitä, niin on se, että sulla on fyysisesti hyvä olo kentällä, niin se tarkoittaa sitä, että pitää olla tämäkin puoli kunnossa.